Espoon panimopyöräily 2024. Tästä se lähtee. Kerran halle ja salama on nyt nähty. Kymmenkunta pyöräilijää tutustumassa espoolaisiin panimoihin. Perjantai-päivä niin vähän rajoittaa osallistujamäärää. Joka kerta kuuluu tähän hommaan. Se on kerran halleille.
Ja sitten siirrytään tuonne noin. Elikäs. Luvassa on Fat Lizard ja Polarin Panima. Siinäpä tää reissu sitten alkaakin olla. Sää on ollut kyllä erittäin hyvä. Lämmin, vähän pilvinen ja ei onneksi sitä sadetta ainakaan vielä. Loppu näistä yksi vaihtii sitä vaihteet kesken. Cycling. I've taken a few calls on the bike. I wouldn't do it. Se oli Fat Lizard. Seuraavaksi on mikä paikka? Polar. Vamos! Just näin. Sitten se haavutaankin Polarin Panimolle, vielä kun se on tässä paikallaan. Ei ole pitkään enää. Mitäs sulle? Tuota samaa.